Bö. Tällä viikolla ajellaan sitten Renault Scenic E-Techillä ja täytyy sanoa, että tämä auto pääsi kyllä yllättämään mut vähän niinku puskista. Mä en nyt ollut ollenkaan jotenkin ajatellut, että tämähän on ihan loistava auto kerrostaloasujille. Sähköt kotiin fossiilisilla ei paljon lämmitä, paitsi ilmastoa. Scanofficen aurinkopaneelit lämmittää mieltä ja lompakkoa. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/Keski-Suomi. Ja taas lähdetään kuitenkin ensin näistä ulkoisista seikoista liikkeelle. Ja ensinnäkin tämähän on C-luokan, ehkä vähän SUV-tyyppinen auto, mutta ei nyt kuitenkaan oikeastaan SUV. Tämä on suhteellisen matala, mutta kuitenkin korkeampi kuin sedan, mutta ei kuitenkaan SUV. Ja maavaraa tässä oli vaan 121 milliä, et siinä mielessä tämä ei ole ehkä ihan paras semmonen kaupunkimaasturi tai mökkimaasturi. Ja ulkomittoja oli vähän alle 4,5 metriä ja 2,7 metriä akseliväli. Eli tässä on kyllä ihan hyvin käytetty tätä tilaa hyväksi ja saatu tänne sisälle hyvät tilat. Mulle niin kuin päällimmäisenä tästä tulee vähän sellainen olo, että kun se Megane oli jotenkin niin sellainen klassisen tyylikäs, niin tää ei ole ihan päässyt samalle tasolle tuossa ulkonäköseikoissa. Että se Meganen semmoset hienostuneet, pyöreät ja elegantit linjat, niin niitä ei ole kyllä saatu tähän mukaan. Että tässä on ehkä vähän enemmän tällaista kulmikkuutta ja no sitten toi keula on ihan kiva. Siellä on tällaista timanttikuvio, tätä Renault logon muotoista timanttikuvio tuossa etumaskissa ja keulan ilma on kyllä ihan mun mielestä sähäkän näköinen ja tällaiseen perinteiseen ajankuvan tyyliin niin pyörän kaaret on muovia ja samaten siellä helmassa löytyy muovilistaa, että suojataan oven alareunat ja helmat hyvin. Takakontin luukku on kohtuullisen pysty, että sinne on saatu sitten hyvät tilat sinne peräkonttiin. Mutta ei ehkä sellaista mitään katseenvangitsia nyt tässä ulkonäössä varsinaisesti. Ehkä nuo vanteet on, jotka on nyt jo näiden ekojen videoiden perusteella niin aiheuttanut hieman keskustelua. Joidenkin mielestä ne on ihan kauheat. Mun mielestä ne on aika erikoiset ja niin kuin näyttävät yksityiskohdat. Ne on, voisi sanoa, että siinä mielessä poikkeukselliset, että ne on oikeastaan vaan niin kuin, miten sanoisi, yhden akselin tai kahden akselin suuntaan symmetriset ne vanteet, eli ne on vähän niin kuin sellaiset yhden viivan suhteen peilattuna ne on symmetriset, kun tyypillisesti on niin kuin 4 tai jopa 8 puolaset ne vanteet, niin ne on vähän niin kuin 2 puolaset, no ei nyt voi sanoa niinkään, mutta no laittakaa kommenttikenttään, jos osaatte paremmin selittää, minkälaiset ne vanteet on, mutta erikoiset ne on. Ja uskoisin, että ne on kyllä aika suuri osa tätä ulkonäköä. Ja kyllä tää niinku kääntää päitä. Tietysti nyt tää mahtava punainen väri myöskin huomion keskittyy tähän autoon erityisesti. Ja varsinkin kun aurinko paistaa sopivasti, niin se kyllä helmeilee kauniisti toi punainen väri. Sikäli ehkä nyt yhtenä sellaisena featurina tuolla ulkopuolella on nuo ovenkahvat ja ne on tällaiset sisäänpainuvat ja sähköllä ulos työntyvät mallit. Ne voi avata kyllä ilman, että ne työntyy uloskin, mutta sitten pitää vaan painaa siitä sellaisesta pienestä läpykästä, että saa sen sormen työnnettyä sinne kahvan alle. Et ne ei ole kyllä ihan kauhean kätevät käyttää, että varsinkin jos on tavaraa käsissä, niin se toinen käsi pitää sitten olla oikeastaan aika lailla tyhjä, että saa sitten käytettyä sitä ovenkahvaa. Mutta tietysti aerodynaamisestihan ne on hyvät, koska sitten ei tule mitään ulokkeita ajon aikana. Nyt en ole pimeällä ajanut tällä, mutta hämärässä ajoin ja siinä näytti, että valot olisi ihan hyvät, mutta katsotaan, jos vielä saadaan tuohon tämän illan aikana kuvattua vähän pimeämmälläkin tätä, niin saada sitten sitä kuvaa mukaan. Sitten kun hypätään tänne konttorin puolelle, niin täällä on mun mielestä jotenkin sellainen tosi tuore fiilis. Täällähän on tietysti tää
Android Automotiven näyttö on nyt tää pystymalli. Aika samannäköinen layoutti kuin tuossa Volvo EX30, eli kartta hallitsee tää Google Maps hallitsee näkymää, mutta sitten tuossa alareunassa sitten löytyy vähän näitä muitakin toimintoja, eli siellä on radio ja sitten Google Assistant ja alarivistä löytyy sitten lämpärin säädöt. Ja tässä on mun mielestä kiva, että täältä löytyy myös ihan näitä fyysisiä painikkeita näille lämmityslaitteen säädöille, niin ettei kaikki ole tuossa näytössä. Ei täällä kuitenkaan mässäilty näillä nappuloilla. Sitten täältä löytyy sitten näitä ajoavustimien poiskytkentää ja takaluukun avausta ja ihan perinteiset ikkunoiden avaukset ja lukitukset tuosta ovesta. Et ei olla mennyt ihan niin pitkälle kuin siinä Volvo EX30, siinä minimalismissa. Mutta sellainen niin kuin ihan laadukkaat materiaalit ja sellainen hyvä fiilis. Täällä on tällaista vähän puujäljitelmää, keinonahkaa. Kaikki on mun mielestä sillä kouriin tuntuen niin hyvälaatusta ja ei ole sellaista halvanolosta missään kohti. Mutta yksi sellainen suuri kritiikin aihe mulle on nämä 3 oikeanpuoleista viikseä, eli siis yhteensä 4 viikseä. Mutta täällä on siis vaihdevipu tässä, pyyhkiäviiksi tossa ja sitten on vielä toi radion säätimet löytyy sitten täältä 3. viiksenä täältä alareunasta. Et se on kyllä aiheuttanut jo muutamankin väärän toiminnan, kun mä oon painanut tai koittanut laittaa ajosuuntaan ja sitten on pyyhkiät ollut päällä, niin se ei ole kauhean hyvä juttu. Et jos Tesla on päässyt kokonaan viiksistä eroon, niin Renaultlla on edelleen 4. Se on ehkä vähän liikaa. Sitten vielä on tietysti nämä regeneroinnin läpyskät täällä ratin takanakin. Et kyllä nyt noi radiosäätimet olisi pitänyt saada jotenkin integroitua tähän ohjauspyörään, niin kuin muutkin sen on saanut tehtyä. Mutta muuten ihan perinteiset vakkarisäätimet löytyy tuolta ja sitten tästä löytyy vähän puhelimen ja ajotietokoneen, eli tästä voi valita mitä näyttöjä tuossa kuskin näytössä sitten näkyy. Mutta toinen juttu, mistä mä en tykkää, se on ehkä suurin puute nyt tässä, niin on tää kuskin penkki. Tää on aivan liian matala tää etureuna, eikä sitä saa säädettyä mun pitkille jaloille sopivaksi, että täällä on vaan yksi korkeussuuntainen säätö ja sitten se nostaa koko penkkiä. Ja se ei nyt vaan riitä mulle tää säätö, eli tää on kyllä ihan selkeästi heikoin lenkki nyt mulle tässä autossa on tää penkin säätöjen puuttu. Muuten kyllä säätöjä riittää hyvin ja saa ihan riittävän taakse tämän penkin ja siinä mielessä, mutta toi korkeussäätö, niin mun reidet ei saa nyt oikeastaan mitään tukea. Sitten kun lisätään vielä se, että keskikonsolin nurkka tossa osuu sitten polveen pitkällä matkalla, niin tää ei ole kyllä mitenkään, ei oikein löydy sellaista hyvää asentoa tolle oikean jalan polvelle. Sitten yksi erikoisuus, mikä tässä on myöskin, niin lisävarusteena tällainen lasinen katto, ja pysähdytään tuohon katsomaan, näytän teille miten se toimii, mutta tässä on tällainen automaattinen sähköisesti avautuva maitomainen lasi. Tämä voi nyt avata 3 eri tavalla, eli ihan kokonaan auki, eli myös takapenkkiläiset näkee ulos. Sitten sen voi laittaa puoleen väliin, tai sitten niin, että vaan tämä etureuna himmenee. Niin takapenkkiläiset voi katsella sitten revontulia ja tähdenlentoja. Mutta se näytöt on kyllä tosi selkeät ja iloisen väriset, että täällä on kyllä tällaista mukavaa tuoretta grafiikkaa ja sen puoleen ei ole kyllä mitään valittamista. Ja sitten joku valitaan Sport-asenton, niin sitten on vähän punaista väriä sitten näissä näytöissä. Pientä sellaista hämmennystä aiheuttaa nyt sitten tietysti se, että jos laittaa Android-auton käyttöön, eli puhelimen näyttö tulee tänne, niin sitten sulla on tavallaan vähän niin kuin 2 Android-näyttöä täällä. Ja välillä tuntuu, että tämä auton Android ei sitten toimi, jos tuo puhelimen Android on peilattuna tänne näyttöön. Muuten en ole huomannut mitään bugeja kyllä tuossa softassa. Ja sitten semmonen kiva juttu, mikä täällä on, niin ensinnäkin niin toi ylinopeusvaroitin, niin se on tosi kaunis ääni. Se ei häiritse mua ollenkaan. Se on niinku semmonen heleä 2 bambukepin kilkatus yhteen silloin, kun pikkusen menee ylinopeuden puolelle. Katsotaan, saadaanko me se nyt tulee. Sieltä se kuuluu.
tosi kiva ääni. Mä tykkään, että se ei niinku siihen tottuu ja sit jos se alkaa ärsyttämään, niin täältä löytyy tällainen valinta, jolla saadaan nämä kaikki niinku ajoavustin asetukset just sellaisiksi kun haluaa. Eli voi poistaa sen ylinopeusvaadin, vireystilavalvonnan yhdellä painikkeella. Tosi hyvä ratkaisu, tyylikkäästi tehty ja helpottaa ajamista, kun ei tarvitse kahlailla valikkoja tuolla. No sitten se, missä tämä auto myös loistaa, niin on toi takapenkin tilat. Etupenkillähän on hyvin tilaa, tietysti huomaa, että tämä auto ei ole kovin leveä. Keskikonsolin leveydestä sen huomaa ehkä parhaiten. Mutta pituutta on hyvin, kun on pitkä akseliväli, niin takapenkille on saatu mahtavan hyvät tilat pituussuunnassa. Ihan mahdun hyvin itseni taakse tonne istumaan, ei ole minkäänlaisia ongelmia polvien kanssa. Ja sitten tuossa oli vielä tuollainen älykäs keskikonsoli tai keskikyynärtuki, joka tulee tuolta takapenkin selkänojasta ja myöskin selkänoja voi sitten kaataa 40-20-40 suhteessa, niin voi ihan läpi lastata jotain pidempää tavaraa tästä auton läpi ja silti voi olla 4 henkeä istua mukavasti. Eli tilankäyttö on kyllä siinä mielessä tosi esimerkillistä ja takapenkkiläisille on hyvät tilat, että tämä toimii kyllä ihan varmasti perheautonakin mainiosti. Ja sitten kun kurkataan tonne takakonttiin, niin sehän on hiukan epätyypillinen se peräkontin muoto, koska se on todella syvä. Siihen saa sellaisen välipohjankin, jos haluaa lisävarusteena, mutta se lattia on todella syvällä. Tietysti se nostokorkeus tai nostaminen sitten painavien tavaroiden nostaminen tai esineiden sinne pohjalle voi olla vähän epäergonomista, mutta sitten sillä välipohjalla sen saa vähän ylemmäskin. Mutta siellä on reilusti 540 litraa tilavuutta, että todella hyvän kokoinen tavaratila tämän kokoiseen autoon. Litroja riittää. Tietysti se on vähän ehkä kapeampi kuin joissain kilpailijoissa, mutta jos nyt vaikka siihen Tesla Model 3 vertaisi, niin sitten tämä on kyllä ylivoimaisesti parempi, koska toi on paljon käytettävämpi. Ehkä myös sitten Tesla Model Y voisi olla vertailukohta tälle, koska nämä on hyvin samalla tyylillä hinnoiteltu ja ehkä painonkin suhteen nämä on hyvin samanlaiset autot. Kyllähän Model Y on tietysti vielä vähän isompi sisätiloiltaan ja myöskin siitä löytyy frankki, mitä tästä ei löydy, tuo pelkästään tekniikkaa tuo konepellin alla. No ehkä sitten jos mennään tähän ajettavuuteen, niin yksi semmonen, minkä huomasi kun tällä lähti ajamaan, että vaikka tässä on todella iso akku, 87 kilowattituntia vai 89 kilowattituntia, niin silti tämä ei tunnu mitenkään raskalta. Ja kun katsoin spekseistä, niin tämähän on alle 1900 kiloa tämä paino. Eli ollaan hyvin niin kuin Teslan kanssa myös saman painosi. Ja tätä painoa on varmasti kyllä aika tarkoituksella nyt säädetty pieneksi. Mä nimittäin huomasin, että nämä kaikki oven pintapellit on alumiinia. Et siinäkin on säästetty sitten muutamia kiloja per ovi, kun on saatu siitä sitä painoa pois. Eli nyt on kyllä niinku ihan oikeilla jäljillä ollaan, että tehdään mahdollisimman kevyt sähköauto, niin sitten saadaan kulutusta ja kaikkea paremmaksi, kun ei tarvitse sitä turhaa massaa kuljetella. Sitten tähän ajettavuuteen, niin mun mielestä tämä on yksi parhaita sellaisia arkiautoja. Tämä on jotenkin tosi tasapainoinen ja mukava ajella. Tässä ei oikeastaan mitään sellaista ärsyttävää tai sellaista piirrettä, joka nyt koko ajan työntäisi. Vaikka tämä on etuvetonen, niin tämä ei silti vetele. No ei tässä ole paljon tehoakaan, tai ihan riittävästi tässä on teho 217 hevosvoimaa tässä isoakkusessa etuvetoisessa versiossa. Niin se kyllä sillä pysyy hyvin liikenteen mukana niin sanotusti. Ihan sellaiseen ripeeseen ajamiseenkin se riittää, ei tietenkään mikään tykki, mutta uskoisin, että moni arvostaa just tällaista perussuorituskykyä. Siinä 8 sekunnin luokkaa kiihtyvyys 0-100, niin sehän riittää kyllä ihan mainiosti. Alusta muutenkin niin ei ole mitenkään mukavuuspainotteinen, vaan mun mielestä semmonen näpäkkä ja ei nyt voi sanoa tiukaksi, mutta ei myöskään löysäksi, että sellainen napakka olisi ehkä semmoinen oikea sana. Ei ole mitenkään sellainen
ranskalainen löllö, vaan hyvin semmonen täsmällinen ja mukava monenlaiseen ajamiseen. Ja ajoavustimet toimii myös ihan hyvin, että täältä löytyy aktiivinen kaistallapitoavustin ja se kyllä toimii vaikka tällaisissa pienemmissäkin nopeuksissa. Että helpottaa ajamista kyllä merkittävästi. Mutta sitten jos mennään näihin sähköauto-ominaisuuksiin, tästä on nyt siis 2 eri versioa. Pienempi akkunen, jossa on 60 kWh ja sitten isompi akkunen lähes 90 kWh akulla. Just tää suurempi akkunen versio, niin tämähän on ensimmäinen tai ensimmäisiä sähköautoja, joiden hinta on alle 50 000 ja näillä silti pääsee ihan oikeesti 500 kilometriä. Siis VLT-lukema on pitkälti yli 600 kilometriä, mutta mä oon tässä alkuviikon ajelin tällä lataamatta koko maanantaista torstai ja sitten torstaina lähdin ajelemaan kohti mökkiä ja sitten siinä Lahden kohdalla sitten piti ladata ja siinähän meinasi sitten pikkusen jopa akku loppua kesken. Mennäs kattoo miten siinä meinas käydä. Nyt me ollaan pulassa. Nimittäin nyt alkaa akku loppua Senikistä. Tää on vähän outoja juttuja kyllä tekee, kun ovi auki. Eli nyt on tilanne se, että mä kävin tässä, onko tää tuuliharja vai tuuliruusu, piti mennä lataamaan tähän, koska mulla on enää 4% akkua. Mutta eihän täällä ole latureita, kun ne just rakentaa tuohon uutta Nesteen MAI uusiutuva latausasemaa, mutta se vanha pömpeli, hidas pömpeli on vissiin hävinnyt sit tietysti siitä alta pois, niin nyt sitten mä joudun ajaa vielä Lahteen ja sinne on vielä aika pitkä matka. Ja mä en edes tiedä nyt mihin se hävisi se navigaattori tästä. 13 kilometriä ja 4% akkuu. Se pitäisi riittää, koska mä tossa hetki sitten vielä näin tästä näytöltä, että mulla on 50 kilsaa rangeen jäljellä ja mulla oli 25 kilsaa navin mukaan. Mut nyt sit yhtäkkiä kun se putosi tuohon 5%, niin täältä hävisi toi toimintamatka-ennuste kokonaan. Nyt siinä on vaan 3 viivaa jäljellä. Niin nyt pikkusen jännittää, että voiko olla niin, että tässä onkin vähän epälineaarinen toi loppulasku, että se ei olekaan sitten ihan niin selkeä, että se ei itse pysty ennustamaan paljonko niitä kilsoja on jäljellä, mutta 494 kilometriä on nyt sitten ajanut tällä viikolla, että se on kyllä todella hyvä lukema, että yhdellä latauksella. Mä en ole siis kertaakaan ladannut tässä arkipäivinä ja mä oon ajanut tässä aika lailla monenlaista tietä, on ollut väliin moottoritietä, nyt on siis tullut Mäntsälästä ja moottoritietä pitkin ja vähän tällaista lähiliikenneajoita on ehkä ollut. Mutta sanotaan, että järvempää on ollut pohjoisin paikka tässä, missä on pyörinyt ja Kehä Kolmosta ja vähän joka puolella suhan. Nyt voidaan pikkusen tässä hypermailata ton rekan takana kyllä. Ehkä ihan loppumetrit, vaikka tää nyt muuten en ole kyllä yhtään säästellyt eikä himmailu, niin nyt alkoi vähän jännittää, kun nyt on 3% akku jäljellä ja 11 kilometriä. Et jossain vaiheessa näytti vähän niinku iisimmältä tää loppu, mutta katsotaan nyt päästäänkö tonne Renkomäkeen tällä. No niin, perille päästiin. Nyt täällä on vaan laturit täynnä, että valitettavasti ei saada vielä tökkeliä kiinni, mutta mitäs tää nyt sit näytti? Katsotaan vielä. 506 kilometriä ja vielä on 2% akkuu jäljellä. Ihan hyvin päästiin perille. Vähän kyllä jännitti. Mutta kyllä tämä aika vaikuttava on tämä pieni kulutus. Mitäs tämä kulutus nyt näyttää? Taisi olla jotain 15,6 keskikulutus. Se on muuten todella hyvä. Tässä on kuitenkin ajettu keskimäärin varmaan 70 keskinopeutena. Niin tosi hyvä. Ja motori on ollut myös mukana. Joo, tää on kyllä vähän jännä tää latausportin sijainti, kun se on tässä edessä. Niin kun ei ole tottunut tähän, niin joutuu vähän vekslailemaan autoa ennen kuin löytyy se oikea suunta, mistä sen saa riittämään. Toinen Oomi nyt ei ole ehkä ihan paras näistä
latureistakaan vähän rajallinen tuo kaapelin pituus. Otetaan sen verran, että päästään tonne Vierumäen nesteelle, niin käydään siellä sitten lataamassa enemmän. Eli hyvin kävi, ei loppunut akku. Vähän jännitti, koska se kantamanäyttö kuitenkin hävisi tosta ja se oli tietysti vähän sellainen ikävä piirre, mutta voi olla, että kun se akkukennojen jännitehän putoo sitten siellä ihan lopussa sillä aika jyrkästi, niin se voi olla, että sen tarkka ennustaminen on sitten vähän vaikeampaa, niin sen takia sitä ei sitten ennusteta ollenkaan. Sitten näihin kulutuksiin, niin siinä alkuviikolla, kun mä ajelin siinä lähiliikenneajoa Kehä 3, Hämeenlinnantietä, Lahdentietä, kävin järven päässä, niin se keskikulutus oli siellä 15 kilowattitunnin nurkilla. Ja silloin se tykkää se toimintasäde siitä pienestä kulutuksesta. Nyt sitten eilen kävin tuolla Jämsässä ja siitä oli sitten vesisadetta ja vettä oli tiellä aika paljon ja kulutus meni sinne 20 nurkille. Eli kyllä se keli sitten aika paljon siihen vaikuttaa. Ja varmasti myöskin sitten talvella lämmitystä tarvitaan enemmän, niin sitten se kulutus nousee. Saa nähdä millaisia rangeja tällä sitten talvella päästään, mutta luulisin, että kuitenkin aika kohtuullisen hyviä. Ja latausnopeudet, tästä taisi olla tässä isompiakkusessa maksimissaan 150 ja kävin tuossa lataamassa Vierumäen Neste MY uusiutuvan latauksella ja sieltä tuli ihan hyvää käydä. Pienempi akkusessa on vaan 130 kilowattia maksimiteho, mutta kuitenkin akun kokoon nähden, niin sehän on 2C, niin 2 kertaa se akun kapasiteetti, niin silloin se on sellaisen puolisen tuntia se latausaika. Ja se mikä on myös näissä Renaultissa ollut aina vähän erikoisuutena, että näissä on nopea 22 kilowatin AC-lataus, eli asiointilataus toimii aika ripeästi, eli jos vaikka menee käymään kaupassa ja lyö tämän asiointilaturiin, niin tunnin aikana saa sitten reilun 100 kilometriä toimintasädettä lisää. Ja sehän on niin kuin taas siinä arjessa varmasti se monen tyypillisen kerrostaloasujan mahdollisuus ladata, niin mennään käymään kaupassa kerran 2 viikossa, niin sillä aikaa saadaan taas 100 kilometriä latausta lisää. Mutta mikä tästä nyt sitten tekee niin hyvän kerrostaloasujalle tästä autosta, niin se on nämä 2 seikkaa. Se on se hinta, alle 50 000 euroa. Mun mielestä on erittäin kohtuullisen hintainen sähköauto ja 500 kilometrin toimintasäde, todellinen toimintasäde kesäkeleissä. Eli sun ei tarvitse ladata siinä viikon arkipäivinä, jos on sellaista normaalia lähiliikenneajoa alle 100 kilometriä päivässä, niin silloin sen viikon pärjäilee ihan hyvin ilman latauksia. Ja sitten käy vaikka viikonloppuna pikalaturilla tai vähän pidemmän kauppareissun tekee, niin sitten on taas seuraavan viikon lataukset valmiina. Eli erittäin mainio. Plus sitten vielä se AC-lataus 22 kilowattia, niin tässä on kyllä niin kuin hyvällä mallilla nämä sähköauto-ominaisuudet. Pieni miinus tulee nyt siitä, että yhden polkimen ajoa ei ole. On ihan hyvä tämä regeneroinnin säätö, siis, mutta se ei kuitenkaan riitä autoa pysäyttämään, eli jarrulla pysäytetään. Ja sitten toinen, niin täällä on edelleen tämä poveri-nappula, josta tämä auto pitää sitten aina sammuttaa ja käynnistää. Mulla on ollut kyllä vaikeuksia muistaa sammuttaa, kun mä lähden täältä autosta. Mutta hinnat lähtee vähän reilusta 40, oliko 43 000 toi pienempi akkunen ja sitten karvan alle 50 000 sitten tällä isommalla akulla. Ja nelivetomalli ei ole toistaiseksi tulossa, että ei ole tiedossa semmosesta. Eli etuvedolla mennään. Mun mielestä tää on nyt ensimmäisiä näitä kerrostaloasujille sopivia sähköautoja, totta kai myös omakotiasujille, mutta erittäin kohtuuhintainen auto, kun ottaa huomioon nämä ominaisuudet. Että kannattaa ehdottomasti käydä koeajamassa tämä auto, jos on tällaista 4-5 hengen perheautoa tarves, niin tästä löytyisi aika hyvä vaihtoehto. Niin ja vielä vetomassa 1100 kiloa tälle isompiakkuselle jarrullista ja olikohan vähän alle 1000 kiloa sillä pienempi akkusella. Ja molemmissa 750 kiloa jarrutonta, eli sekin
puoli suomalaisen tarpeista kyllä täyttyy tällä autolla. Kääntösädekin on muuten ihan asiallinen, ei ole mitenkään kankea, vaikka on etuvetoauto kyseessä. Mut käy hei kommentoimassa, mitä sä tykkäät Renault Scenic E-Techistä, voisiko tässä olla teidän perheelle seuraava auto. Ja käy tykkäämässä videosta ja käy tilaamassa kanavaa, jos et ole vieläkään tilannut. Se helpottaa kanavan toimintaa. Ja me palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye!